Moikka, mä oon Julia ja mä teen nyt tänne videon. Ja jos joku miettii, että mikä tää on, niin tää on se video, joka lukekaa otsikko, mutta nyt mä laitan nää laput. No niin, eka lappu tulee tuolta. Oletko luntannut kokeessa, jos olet miten ja milloin? No ehkä yhdesti mun kaverilta olen, kun mä en osannut yhtään meidän uskonnon koetta. Ja mua meni uskonnon koe ihan päin, mitä sanonkin, koska mä en osannut sitä yhtään. Mä en ollut varmaan lukenut kuin vain yhden sivun siihen ja se oli sillä siistiä. Ja sitten niin. Mä luuttasin sit mun kaverit ja enkä mä saanut sitä selvää. Mun kaveri just kääntyi sillä kohdin, kun mä olisin just saamassa lukettua, mitä se oli siihen vastaukseen. Sitten mä olin siellä äkkiä. Mutta luntasin. Nyt tulee seuraava loppu. Kuka on sun inhokkikaveri? Mä en pysty tähän vastaamaan. Elikkä mun pitää ottaa nyt tämmöstä tuleista nuudelia. Mikä se on? Bulldog. Niin. Seuraava loppu. Syö sinappia yksi ruokalasi, ilme ei saa värähtää. Elikkä yksi lusikallinen sinappi ja mun ilme ei saa värähtää. Okei, tässä on nyt sinappia. Tätä. Okei, tässä on seuraava lappu. Kumpi, raha vai rakkaus? Miten sä tarkoitat sillä joo? Tähän selkeä vastaus mä kysyin, niin siinä tarkoittaa elämänkumppani ja raha. No, kerro suurin kertomasi vale. Et mä vahingossa jäin salakylälle. Mä olisin, että mä vahingossa jäin salakylälle, vaikka se oli tarkoitus. Tai siellä mä olisin, että mä tuun kotiin, sit mä jäin kylälle salaa. Mä olisin, että mä vahingossa jäin tänne kylälle vaan. Syö saippua. Miksi sä laitat mun kärsi? Riittääkö tää? Laita siellä lusikkaa. En. Mä otan sitä bulldog-nuudelia. Ennemminkin syön ruokalusikallisen saippua. Tuohon nuudeliin muuten laitettiin koko pussi sitä tulista hommaa. Että jos joku miettii, että miksi toi on sitten se niinku rangaistus. Syö ruokalusikallinen suolaa ilman vettä. Tossa on nyt suunnilleen teelusikka suolaa, mutta ei se haittaa.
Ja viimeinen lappu. Laula ääneen. Mikä laulu? Osaatko etanolla? Osaan. No niin, laula sitä jonkun aikaa. Ja sitten Mä laulan tuon biisin nytten ääneen. Sanois. Sellaista päiväkään. Sinä tarsit salmiakkia, minä olin hölmöpaani peli koko elämän. Sinä tarsit salmiakkia, minä olin hölmöpaani pelin koko elämän. Sinä tarsit salmiakkia, minä olin hölmöpaani pelin koko elämän. Vaikka tarsit salmiakkia, minä olin hölmöpaani pelin koko elämän. Venuessa tanssit kauniisti peleissä. Näin mut kulmasti diikkasit diilereissä. Tulit siihen viereen. Okei, me päätettiinkin sittenkin tuo salmiakki, koska se et tajuttu, niin mulla on saattaminen väärin siitä vähän sanoja, niin sitten me otettiin tuo salmiakki niin hömöröppi. Mutta joo, tässä oli tää video, niin heippa kaikille!